Thank you.
Okay, how about that? Okei. Jos ei tee mitenkään huolestuta tai haittaa se, että soitetaan seuraava kappale. Tämä kappale nimi on Runaway, sillä näistä. Kestää vielä. Ymmärrän. Siellä lukee Taste of the Champion. Taste of the Champion! Tätä seurattakaa pohjois. Wildest Dreams. Yeah.
Tämä kappale kertoo siitä, että kaikki on loppupeleissä ihan ok. Yeah! Kaikki vähän hyvin. Yeah! Sitä oikein ajattelee. Yeah! Tämä on Heart of America. Yeah! Come on, Nash!
Nyt me ollaan niinku tullut takaisin. Soitetaan teille vanha kappale. Me pidettiin jostain järjettömästä syystä ihan valtava pitkä tauko, että me ei soiteta sitä kappaletta ollenkaan, mutta nyt me soitetaan. Tää on ihan hyvä kappale. Kaikki on hyvin! Straight from the heart. Yeah.
kertaa. Nyt löytyy kaikki. Fucking hell. Wanna fucking party in here. Fucking yeah.